No meidän perinteethän yltää erittäin kauas. Tämä firma, mun pappa on sen perustanut vuonna 1952. Elikkä 73 vuotta, kun tulee nyt tänä vuonna. Suomen vanhin käsityönä tekevä yritys ollaan. Ja minä oon 6. sukupolvi, joka tiettävästi hirsihommia tekee. Tänä keväänä saatiin kauppa tämmöistä isommasta rakennuksesta, mikä ei olisi mahtunut tähän meidän nykyiseen veistotilaan millään. Ja todettiin, että me tarvitaan lisää tilaa. Eli Leader 600 ry myönsi meille yrityksen investointituen, jonka avulla me päästiin tämä meidän uusi hallilaajennus tähän toteuttamaan. Se mahdollistaa meille nyt sitten entistä suuremmat tuotantotilat. Pystytään tekemään isompia taikka useampia rakennuksia säältä suojas katon alla. No meidän erityisosaamistahan on tämä hirsirakentaminen, varsinkin pelkkahirrestä. Isommat kohteet on nykyään ne, mitä meiltä enemmän ja enemmän kysellään. Ollaan kumminkin sen kokoinen yritys, että me pystytään isompiakin taloja toteuttaa. Eli pääsääntöisesti meidän asiakkaat haluavat rakentaa ekologisesti, kestävästi, perinteisin toimivin menetelmin. Se tiedetään, miten kun hirsirakennuksessa oikein tehdään, että se on siinä 100 vuoden päästä vielä.